Niin mä aloitin kuvaa. No ei sua satuisi olemaan yhtä helttiä. Mitä? Helttiä. Hei. Ui saakeli, mitä helttiä? On mulla helttiä. No ei kun medikittiä. Ei oo medik, mulla ei oo mitään, paitsi lihaa. Onks sulla antaa metal fragmentteja? Mä just injureilasin. Shit. Mulla on jalka murskana. Mä juoksen ihan sika hiljaa. No mä sain tehtyä lasersaikin holosaitin. Nättiä. Mut ei mulla oo silti metal fragmentteja yhtä sulla. Sä just sanoit, että sä sait metal fragmentteja. Ei mulla sulla oo. Et sä juksuta nyt mua. Älä juksuta mua. Hello. Mitä haloo? Joku ampuu mun taloa. Noin, mä oon nyt täällä H5. Joku ampuu! Rosvoja! Mä saan siellä. Häh? Mä saan siellä. Ihan sama. Missä sä oot? Tulos. Sitten kun on yö. Siinähän sä. Ja mä kuolin. Nyt sä hyppäsit alas. Koska mä yritin tulla siinä. Oh, please. Nyt mennään. Nyt kun mä teleporttaan sinne, Nyt mä tapasin. et sä uskalla. Mä sain save. Sä et sinne nyt. No, mulla on siellä edelleen home. Ei oo. Älä. Mut ammuttiin. No, ja mä putosin. Ja sit se pölli sun kaikki itemit. No, mulla oli mun ase. Yritettiin ampua sua, mä vedin vaan. Ehkä meidän pitäis rupea vetämään nyt tätä ihan kunnolla tätä rustia. No niin, mä hakkaan jo puuta. Eikö eikä mä ole kit starter, Ei me kiitos. tarvita kyllä. No niin, no mutku, nyt lakaa. Mä haluaisin pelata kunnolla tätä eikä röllätä vaan. Mä oon paljon kunnolla kuolaajia. Niin muuten vaan saadaan ampu mut tiput alas, mut ammutaan M4. Aha. Ja sit sä vaan juksutat siellä. Aha, nyt lakas koko server. Niin lakas. Don't do it. Mitä ei... Et sä onnistu nää juksuttaa mua. Miten nyt? Mä oon juksutuksa. Mulla onko flashlightin tässä helpossa? Voi tappua sen kivellä. Mä oon kuollut kerran kivellä. Hello. Hello. Se osoittaa mua aseella, mä oon häiritsevän näköistä. Kohta chatissa lukee hirviemo has been killed by joku. Jollain ton P250. Ei, kato mä löysin shelteri. Mun piti hiipiä sen selkään kiveen kanssa, mutta se kuuli mut. Mä löysin shelteri, missä oli Perfect M5 ja tälleen. Jee. Nättiä. Kiitos. Et sä? Kiitos. Mäkin sit. Kiitos. Säkin sit. No hyvin homma.
Siis mä löysin Bad M4-senkin. Uhu. Ai onko sulla päät M4? On. Aha, nyt me tarvitaan näitä research-skittejä. Ja sä nyt vaan yrittäisi pysyä nyt turvassa. Mä tuun sinne tuunko homme vitoseen? Älä mene home 5, mene sinne home 2. Oot turvassa siellä. Siis mä löysin shelterin, jossa ei ollut ovea. Siellä oli laatikko, jossa oli MP Femma, jossa on silu, laaseri ja holo. Hello. Ei tuo asetyyppi välitä musta paskan perus. Mitä kaikkea tässä MP Femmassa? Eikö M4? Tässä on holo ja silu. Täällä on vielä perfect shotgun, jossa on... Mitäs mulla olisi sotkun, mä olisin sen tapettaa tuon redetiitin. Ja tässä shotgunissa on silu, holo ja laaseri. Kyllä sen chestejä. Toivat olla oikein... Ei oo. No mä saakin karhuista. Se seuraa mua kohti uusia seikkailuja. Missä sä vetelet? Faktorilla. Pistäkö mä nyt TP... Mä oon tulossa on kakkoseen. Onks se meidän iso talo? Joo, se korkealla oleva. Pysy nyt siellä home kakkosessa turvassa, kun mä menen etsimään resastakin. Se on mun home 1. Ja sinne ihan ylös. Ja kun niin on, kun sulla ei oo siellä set home. Mulla on 3 helttiä muun matala. Mä kuulen panoksia. No mä. Niin, mutta tää meidän home 1 on tää meidän eka base, missä meidät raidattiin. No lähde pois sieltä. Mä en oo kun tää lakaa. Mitä me tullaan tänne taas asumaan, koska laatikoissa... Ei me asuta siellä, me vaihdetaan paikkaa. Tässä on tehty isompi. Mitäs me menee home 5 siihen taivaalla oleva juttu? Sen ku... Onks siellä joku rölli? Ei. Toivottavasti. Tuolla juoksee joku rölli. Mä lensin meidän basen läpi. Ja nyt mä oon injured, mulla on 20 HP:ta. Ai niin, ja mä otin vaan sen lattian pois siitä. Ups. Come on! Täällä on Hei, mä reserskitti. sit otin lattian pois sieltä varastosta, että älä mene sinne. No mä huomasin. Sitten on rölli. Tapaan karhuista. Miksi sä otit sieltä? Die by bear. Se puras mun persestä taas. TPA muuhun. Tehdään johonkin toiseen paikkaan talo. No ei nyt vielä, kun meillä ei ole mitään tavaraa. No, mulla on. Mulla on 6 metal ceilingia, 6 metal wallia ja 18 metal windowia ja 6 metal doorwayta. Ei tehdä paskaa tässä. Mä tiedän, mutta siis silti. Ei nyt Mulla on vielä. aseita. Joku Santtuka ei oo täällä. Niin, no, mutta ihan sama. Se tulee sitten tänne. Ja nyt vielä, kun se ei oo täällä. Mä tiedän kyllä mihin on niitä. Etkä tiedä, mä haluan tonne vuorelle. No sen kun rupeat rakentelemaan, niin saatais olla yksin siellä. Ei vaan, siis mä haluan kiipeä sinne. Kiipeä ihmeessä, hyödyt sitä ihan perkeleen paljon. Ui saakeli.
Mulla oli tuota karhusta 5 kertaa mun kivellä. Kiveksellä. Yritätkö sä hakkaa karhua kivellä? Joo, mä oon sen se ei osunut vielä kertaakaan. Noin mä saan tapettua sen. Epin. Vähän metal fragmentteja purkkaa. TPA muhun, niin tehdäänkö tänne vuorelle talo? Ei vielä. Niin, mutta sitten. Juu. Mä tiedän hyvän paikan. TPA muhun, niin sä saat tän... Hei. Saat aseen. Mä en mennyt vielä. Missä täällä on? Workbench. Nämä kaikki on venäläisiä täällä. Mä tiedän. Susi puras mun perseestä palasi. Epin. Mä löin sitä kivellä. Epin. Nyt mä hakkaan karhua kivellä. Ja mä kuulin M4. Ja tää kallio bugaa. Ei vittu. Susi on purassa mun perseestä 2 kertaa. Mulla on bleeding ja ei mulla pandake. Shit. Mistä nämä M4 kuuluu? Joo. Kumpi on parempi? Mennään. M4 on parempi kuin MP3. No shit. Voi vittu mä vihaan tuon. Mä lähden näältä mieluiten pois. Tää on rölliä ampu tällä MP3. No mä sain tapettua suden. Mä sain sitä rakennustarvikkeita. Paljon, mitä kaikkea? Joo. Häh? Joo. Mitä kaikkea sä sait? Joo. Lol. Mua tuhlaa Ebinistä mun panoksia. Kela oikeesti. Joku löytänyt joku MP-hemma ja tällä laatikkoa. Eiku shelteriin. Ja sinne shelteriin laatikoita eikä edes laittanut ovea siihen shelteriin. Seltteli.
Seltteri. Seltteli. Seltteri. Mikä on seltteli? Mäkin haluan tietää, mitä seltteli on. En mäkään tiedä. Voiko se tehdä mulle seltteli? Tääkin. Mä näen... Onkohan toi Big Radi? No tulee Big Radi. Onko sä missä? Joo. Häh? Joo. Eikö oikeesti? Niin. Missä sä oot? Joo. Eikä kun mä jossain epin... Vitsi mä oon parkkoria vähän. On mun jäpä saa. Enkä. Ennen piikki. Virviä mahas kommit... Epin. Mä en tehnyt tätä. TPA nyt muhun. On TP, mulla on rakennustarvikkeita siellä. Mä annan sulle shotgunin ja MP4. Mä en mitä semmosia halua. Mitä sä... No... Tuu nyt tänne. Ai mulla on research-kitti. Mulla on 1, 2, 3. Odotan hetken. Oi vittu, mä saan panostaa. Tulis joo. Noniin No Jonne. niin vitu homo nimi kirjoittaa. Se on 3 lajilla. Mä kirjoitin sen niin. Noniin Jonne. Hei, Mä otan Big Daddy. No. kato. Tuossa tulee Bad Kevlar pöntsit. Otiks No, sen? onko sen M4 research-kitit? Joo, siinä. Sit siinä. En Ja. tarvii muuta kuin yhden research-kitin. Hei, mut se MP5, siihen research-kitti tarvii. Joo. Pystyykö se TP-ttämään? Mä tiedän paikan missä on. En pysty TP:ttämään. Venä. En pysty. No, annaks sä sen MP5? Miksi? Mä Joo, se pystyn meidän pitää. researchimaan senkin. Kain Home 1 research saamassa. Äkkiä tänne. Set. Oi vittu. Set. Home 4. Eiku 5. Noin. Mä tuun takas. Näin, nyt mä pystyn craftaamaan kummakin. Hei, muuten mulla on sulle kengätkin, mutta mä unohdin antaa ne. Jep. Sitten mulla on muuten 24 metalpillaria. Ja larkemedikittejä, jos sä tarvitset. Minne se nyt menee? Mä oon täällä kalliolla. Tuolla. Täällä on joku tyyppi. Älä! Täällä on tyyppi. Se olen minä. Etä. Odota, täällä on somni. Anna mulle mun MP5. En mä sitä elosta halua. No, anna sitten ne 556 summat takaisin. Mä kävin noukkimassa sieltä Home-ykkösestä. Sä otit puolet niistä. Hei, muuten tässä on sulle kengätkin. Odota, mä katson.
Miten repair-penssi tehdään? Tarvitsee puuta ja stone. Stonea 20, puuta 60, metal ferroita 50, lockgrade ja 6. Niin repair bench. Workbench. Tämmönen porkbenssi. Yritätkö sä nyt tehdä MP-femmoinen? Pystyn. Tuolla nukkuu joku tyyppi. En osu. Minne sä oot oikein juossut? Häh? Minne sä oot oikein juossut? Jonnekin. Älä nyt sinne mene. No hyvä. Tää on Home 2. Miksi? No koska sillä tiedän siellä hyvän talon paikan. Et kai se TP tai mene silleen homeen. No niin jo. No voi kakka. Mä en pysty TPA. Eikö sulla ole Home täällä? Onko se... Korkealla oleva talo. Me mennään. Juho on vitosen, mä laitan sen lattian takaisin sinne. Lupaat. Mhm. Mulla on largemediketti valmiina painattavissa. Eikö ei niin Home vitonen? Ei mulla olekaan lattia siellä. Älä jaksaa! On väärä peissi. Vitonen, oliko se varasta? Ups. Laita sinne se lattia. Ota multa niitä lattioita, mitä siellä oli. Otas MP-femma ja lähde menee. Etskää ota. Hei, sä oot henkissä. Voit ottaa itse ne tavarat. No, mulla Sä otit täältä... Ei, Mä väärä. en ottanut mitään, mä ehtin edes kattoo sen. Noniin. Sä paska. Nuo on säälittävästi. Häh? Mä sanoin, että siellä ei oo lattiaa. Olisit kuunnellut. Vähän myöhäs hei. Eihän ollut. Mä löydän mun omat sestä, mihin mä oon kuollut. Vittu sun kanssas. Jopahan mä ne on. Anna sen peissin. Missä sä oot? Mä kerron. Kerro. Täällä näin. Missä? Täällä näin. Ammu. No mä ammuin äsken. No täällä näin. Joo. Eikö? Ei. Mä oon tuolla noin. Noniin, tuuks sä? Mä en tiedä missä sä olet. Mähän sanoin jo. Sä et juksuta mua enää. Mä sanoin jo. Ei, mutta mä en tiedä jos sä sanot, että sä oot siellä näin. Kyllä Täällä se näin. pitäis tietää, onko se tyhmä vai mit? Miksi mä en yritä laittaa siilingiä lattiaksi? Häh? Ei mitään. Ei minä. Ui saa. Ei mikä toi? Missäs? Jaa. Kiitos, että juon. Missä sä nyt rölli oot? Putosin äsken. Häh? Putosin äsken. Joo, kiitos. Mitä sä rölli teet? Häh? Mitä sä teet? Mitä sä sait? Karkkia? Kyllä saatan nyt paskan mukosta. Mitä? Pätkästä.
En mä löydä enemmän systeemiä mun puolella. Käyn yhtäkkiä tappamassa. Tuon rölliin mä jäin melkein jumiin. Onko sulla yhtään C4? Ei. Hitto, koska mä löysin jonkun puupasen. No niin, mäkin. Sen takia mä haluankin pikaksen. Ei, kappas, täällä on pikaksen. Äkki. Sitten täällä on small stashit. Home 4. Nelosessa käyn yhtäkkiä kurkkaamassa. Eikö Home 4 ostaa kalliolla? Häh? Eikö Home 4 ottaa kalliolla? Ei. Anna mun keskittyä, mitä piilotte mun small stash. Häh? Mä otaisin nää nelos. Pystyykö sä nyt craftaa 4 ja nää? Sitten Good. mä lähden pikaksella tappamaan eläimen. Häh? Mä lähden pikaksella tappamaan eläimen. Mä lähden MPV-malla tappaa eläimiä. Sulla on 4, mistä sä sitä käytät? Siinä on silu. Koska se on bad. Mitä sitten? Menee paskaksi. Enkä mä halua mennä täällä nelosta, koska tää servulla varmaan... Häh? Täällä servulla varmaan 10 häkkäriä. Ai rölli. Bad tank. Neutral tank. Mitä se tarkoittaa? Hei, mitä noin bad tankit ja noin tarkoittaa? Leveli. Ja... Mä oon friendly tank. Mä oon bad tank. Sä tapat tyyppejä. Mhm. Mä löysin yhtäkkiä 4 reserskittiä. Näin minä niitä enää tarvita. Niin, mutta mä tarvitsen, jos mä haluan itekin osata craftaa näin. Hei, mä löysin yhtäkkiä homo. Mä söin sun paistetut lihan. Jaa.
Sun kanssa olisi kiva pelata lolia, jos sä saisit pelata sitä. Osaan mä sitä pelata. Alkupeli Gnader 1/12. No hei, mä sain siinä feedit, eikä se ollut 1/12. Fiidit. Kesken teamfight heitit 1-6. Kauankohan mä oon kuvannut jo? Susta ei ollut paskan vertaa hyötyä koko pelin aikana. Onneksi olin mä siinä pelissä. Kärrin koko peli. Jarvanin. Eihän sä kärräsit. Kauankohan mä oon kuvannut? No, jos sä uploadat tämän johonkin, niin se kestää luultavasti yli 3 tuntia. No jaa. Voin sendaa ja aloittaa uuden. Ai vittu. Kestää sinne silti kauan. Niin, mutta